Kukahan on lähettänyt mulle postia? Pahoittelemme, että oheinen teille osoitettu postilähetys on vahingoittunut postin käsittelyssämme. Mä oon harvinaista. Mikäli lähetyksestä on kadonnut jotain, on siitä mun mielestä hävinnyt niinku... Siitä on niinku... Vittu, onks ne ihan sekasis, saatana? Siis, mikäli lähetyksestä on kadonnut jotain. No oisko tosta jotain voinut kadota, saatana? Mutta tota... Katotaas nyt mitä täältä löytyy. Onkohan täällä nyt sitten... Mitään kadonnut. Tänne on tullut... Siinä Pasille Mercedekseen kunnon avaimenperä. No vittu kyllä, kiitos. Onpa tähti. On se komea tähti. Mutta on... Ilmeisesti tästä nyt ei ole sitten kadonnut mitään muuta kuin... Vähäsen tosta kuoresta, mut joo. Posti on... No, automatisoidussa käsittelyssä. Vahingoittiminen valitettavasti on mahdollista. No ton verran siitä puuttuu, mutta onneksi ei sen ihmeempää. Et ilmeisesti nyt sit kumminkin... Kumminkin niinku... Homma toimii. Kiitos muuten avaimen perästä. Posti on vähän kyllä säätänyt, mutta se on, kun koneet niitä hommia hoitaa, niin joskus voi noin käydä. Mutta tässä tapauksessa tällä ei ollut nyt mitään merkitystä, koska tämä on tullut ehjänä perille. Tämähän on kyllä tosi hieno. Tämähän otetaan heti käyttöön, kuulkaas. Ihan heti tällainen käyttöön. Saatana, tähti se olla pitää. Kyllä se muuten perkele oikeasti semmonen juttu on, että... En tiedä, pitäis päästä joskus testaamaan Pemaria tai jotain, mitä näitä on Audeja ja tällaisia. Koska... Ne on varmasti helvetin hienoja vehkeitä, joku Pemarikin, mutta... Kyllä mä sanoisin, että vittu, varmaan se Mersu pidemmän korren vetäsee. Pistetään saman tien. Kyllä on komea. Perkele, kattokaa. Nyt laitetaan kyllä tähti. Tähti tänne killumaan. Kyllä se tähti on... Selkeästi se on niinku vaurauden mittari, se on nyt huomattu tässä jo noista kommenteista, että viheraho kusettaa ja näin. Mä jäpäs jätän nämä tähän näin. Pitäisikö mun nyt sit kumminkin niin ottaa toi tosta irti ja pitää näitä kuitenkin... Haluan pitää kumminkin samat avaimet tässä. Tää tähti on kyllä komea. Tässä on kyllä jotain sellaista mun mielestä hienoa. Pistetään se noin. Nyt siinä on. Kiitos lahjoituksesta.